Miksi tää on näin lähellä nyt? I barely see anything. Joo. Mä ajattelin, että vois taas vlogia kuvailla tässä. Röökin makuisissa tunnelmissa. Täällä on nyt aika lämmin tota. Mitäs tässä on tapahtunut nytte? Mä olin eilen tuolla mutsin luona kummivaarin kanssa ja mitäs siellä? Yritettiin opettaa kissoja menee uuden hyttysverkon läpi. Se oli aika makea, kun se oli niinku, siinä oli kaksi verhoa siinä ove edessä. Se oli niinku keskeltä auki, mutta ne oli siinä keskellä kummaskin verhossa oli niinku magneetit. Niin se meni aina, saanko mä näytettyä se? Se meni aina itsestään näin. Se meni aina itsestään näin. Näin. Kiinni. Ja se pysyi kiinni sitten. Että se oli aika hyvä, että mun piti monta kertaa avaa se ja katsoa, kun se menee kiinni. Se oli niin hauskan näköistä. Me yritettiin kissoja opettaa, että jos ne yhden kerran se yksi kissa, äitillä on kaksi kissaa, niin yhden kerran toinen niistä osasi tulla itse siitä läpi, mutta yleensä se vaan vähän koitti ja yritti, mutta ei se osannut mennä siitä. Ja sitten mä yritin toistakin kissaa opettaa, mä näytin, työsin pään siihen verkkoon, että näytin, että näin se aukeaa, kun työntää vaan pään läpi siitä, niin näin se aukeaa, mutta en tiedä oppiko ne mitä on niiltä kulma yritetty opettaa siihen, että se oli kaksi päivää sitten ostettu se verkko, että niin tuore juttu vasta, että ne ei ole vielä kerennyt oppia kulkea siitä. Sitten mä tässä vähän mietin sitäkin, että mä oon nyt omasta mielestäni aika hyvin, mä oon kyllä valittanut tuolla Runessa kavereilla ja ainakin Pyykille siitä, kun ja chatissakin on valittanut, kun on niitä semmosia päiviä, kun tekis mieli tehdä jotain, mutta ei tekis mieli pelata ja ei oikein tekis mieli katsoa videoitakaan, että jotain järkevää tekis mieli tehdä, niin mulla on nyt ollut muutamia semmosia päiviä, että mä oon vaan kuvannut, kun mä teen musiikkia, mutta mä en oo höpötellyt siihen mitään. Et mä oon vaan pistänyt nauhoituksen pyörimään ja ruvennut tekemään, niinku keskittynyt kunnolla siihen hommaan ja tehnyt omaa tahtiin, mutta mä en tiedä, tuuks mä julkaisen niitä koskaan, koska pääosin niissä ei tapahdu mitään ja siinä olisi hirveästi editoitavaa, jos mä leikkaisin kaikki kohdat, missä ei oikeasti tapahdu mitään, niin ne on aika pitkiä videoita. Nyt tässä on joku amppari. No nyt se meni pois. Kuvaussessio saattaa kestää joku tunnin tai ylikin. Ehkä puolitoista tuntiikin voi kestää. Niin. Ja sitten siitä ehkä 10 tai 20 minuuttia tapahtuu jotain. Se on aika hitaasti mä oon niinku edennyt niissä musaprojekteissa. Mä oon viilannut vaan sitä samaa tota loopia siinä, samaa riffiä viilannut paremmaksi ja se ei oikeastaan juuri mihinkään edennyt se niinku 3 tai 4 tunnin työskentelyn aikana, niin se ei ole edennyt juuri mihinkään. Et siihen on tullut tosi pieniä muutoksia vaan saanut tehtyä siihen. Et jos mä sen tuun julkaisen ne videot, niin mä julkaisen ne siellä artistikanavalla sitten, kun se biisi on valmis. Vaikka pätkissä.
ja editoimattomana tai lähes editoimattomana. Että ehkä semmoiset yksitoikkoisimmat kohdat vaan leikkaan pois, että jos mä vaikka kuuntelen, mä saatan kuunnella sitä riffiä 10 minuuttiakin putkeen. Että mä vaan kuuntelen sitä ja kuuntelen, että miltä se kuulostaa, niin saatan kuunnella 10 minuuttiakin putkeen ja ehkä tommoset kohdat voi vähän, niitä voi vähän lyhentää, että niistä voi leikata, mutta joo. Tänään on taas toi Joona tulossa käymään, että se on nyt matkalla ilmeisesti ja sanoi, että se syö tossa on jotain matkalla, niin mä olin antanut sille väärän numeron, niin Joona on tää, joka sanoi, että näin on näreet ja päreet. Tulee tänne saunomaan. Tänään on sauna kello 8 ja huomenna on sauna kello 6. Sitten huomenna olisi päivällä joku tapahtuma Espan puistossa Helsingissä, mutta mä en tiedä jaksas mä sinne lähtee. Pitäisi jaksaa, mutta mä en tiedä saaks mä itteeni liikkeelle. Mä en tiedä, ehkä jos Joonan sais mukaan, jos siitä sais vähän niinku semmosen kainalosauvan, että tai niinku tukea siihen lähtemiseen, että jos se sais niinku vähän niinku houkuteltua meikäläistä lähtemään, niin ehkä sitten, mutta pitää katsoa nyt, mitä tässä tapahtuu, että nyt mä laitoin just tuunin päälle, että mä ostin tommosen melkein 8 euroa tommoseen possun sisäfileen, mut se oli alennuksessa joku 2,5 euroa vaan, niin sain halvalla, niitä oli eri kokoisia, että oli 4 euroa ja 5 euroa ja sitten toi oli melkein 8 euroa, niin mä otin sen kalleimman. Oli kaikissa oli sama alennushintalappu, niin mä otin sen kaikista isoimman totta kai sieltä. Niin se pitää varmaan tänään valmistaa. Ja nyt mulla on just, se on ollut reilun tunnin lämpimässä tossa. Ja mulla on nyt tuuni päällä, niin mä laitan sen sitten tuunivuokaa. Ja ensin 250 asteessa 10 minuuttia, sen jälkeen 150 20 minuuttia, mutta mä kyllä laitan 175, koska mä oon vähän skeptinen. Mä luulen, että se sisälämpötila, kun se sisälämpötila pitää olla 70 astetta, niin ja sit mä annan olla sen, ehkä mä annan sen olla vielä niinku puoli tuntia, että se on varmasti sit kypsä. Et mieluummin vähän ylikypsä kuin raaka tai semmonen sitkeä. Et paistan sen kyllä kunnolla ja huolellisesti. Yritän ainakin. Mä oon saanut kaikenlaisia kommentteja tästä mun lasiluukista. Et Joona sanoi, että mä näytän agentilta. Broidi sanoi, että mä näytän kirjanpitäjältä. Ja Mutsi sanoi eilen, että mä näytän virkamieheltä. Tältähän mä näytän ilman laseja, mutta mä oon nyt ruvennut käyttää näitä, kun mä en näe oikein tossa koneella, että mitä ruudulla lukee, jos mä käytän laseja. Niin tossa viime jouluna rupesin käyttää ihan aktiivisesti. Mä oon lähes päivittäin nyt. Viime joulusta lähtien mä niinku hommasin nää lasit tossa. On tästä varmaan jo yli 6 vuotta. Joskus 6,5 vuotta sitten hommasin nää. Mut mä en oo käyttänyt näitä juuri ollenkaan. Tai niinku vois sanoa, että en oo ollenkaan käyttänyt. Ennen kuin viime jouluna vasta otin käyttöön.
Huomasin, että tuossa koneella kun istuu, yrittää sitä RuneScapen chattia lukea, niin ei näy, niin erota nyt kirjaimia toisistaan ja ei saa mitään selvää ilman rillejä. Mä oon huomannut, että se vaikuttaa, rillit myös parantaa mun kaukonäköä, että mulla on kaukonäkö tosi huono, mun pitäisi varmaan ajaa edes käyttää rillejä. Silloin kun mä ajoin ajokortin, niin mun näkö oli just sillä rajalla, ettei tarvinnut rillejä, mutta se on kyllä huonontunut niistä ajoista. Nykyään varmaan tarvitsee olla rillit. Mut tässä tuli jo, nyt tuli aika paljon asiaa. Mä pelätän, kun papu pata tässä, niin tuli jo yli 10 minuuttia tässä höpöttänyt, niin ehkä mä päätän tämän tähän, mutta katsotaan taas. Palataan RuneScapessa pyykkö. Ciao. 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 Ava. Kukkosoos, kukkosoos. Tili on miinuksella 0 euroa. Tili on miinuksella 6 euroa. En ole kokoaja, vaan sen käyttäjä. Minä en ole ruoan laittaja, vaan sen syöjä. Käytän viimeiset rahat keinuhevoseen.